alkaa kyllästystää hiihtäminen ja luistelu ja kaikki muu, niin tän voi tehdä. Niin tällainen pakkas tanssi. Ja Kati Hukka, joka teki sen meidän sing-tanssin, niin se on kans tehnyt tän. Mut nyt mennään vaan suoraan siihen tanssiin. Ja tää on tosi helppo oppia. Thank you.
tulkaa tanssiin meidän kanssa. Ja kertokaa meille, että kokeilitteko te tätä tanssia yksin, tai jotkut on kertonut meille, että ne teki treeneissä alkulämmittelynä se meidän sing-tanssin. Niin kertokaa meille, teittekö tämän yksin vai alkulämmittelynä, vaikka joku ryhmän kanssa. Tai vaikka koulun välkällä. Niin, ja jos te haluatte, niin lähettäkää Instaan meille video, jos te tanssitte tämän pakkastanssin. Niin, niin te ehkä saatatte päästä meidän johonkin videoon. Mut eikä kysykää teidän vanhemmilta lupaa, että saatteko se olla videosta. Ja peukuttakaa tää video, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa meidän kanava, sitten on vielä tilanne ja kertokaa kavereillekin. Ja seuratkaa meitä Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!